No niin, päästiin vähän autoon tsekkailemaan. Koitan tästä nyt semmosen pikaisesti katsoa, että miltä auto näyttää. Etupuskurissa on kaikenlaisia tutkia-antureita. Tuossa on molemmin puolin adaptiiviseen vakkariin liittyviä. 360 kameraan liittyvä, tuossa on etukamera, peruutustutkija löytyy. Kylkee apparin puolelta. Tuolla listateivissä näkyy vähän ilmakuplia, mutta ei oo niissä mitään ongelmaa. Koitetaan vähän täältä päin, niin näkyy jos on lommoja, mutta tää on siisti auto maalipinnalta. Mä en löytänyt sitä kuittia tai mitään siitä pinnotseesta, että se on, ollaan saatu edellisen omistajan tietoa, että se on tähän laitettu. Ja sen voi tästä periaatteessa näin niin kuin sormella testata, niin tää on hyvinkin tommonen liukas toi pinta, etenkin pestynä. Ja tässä on takaluukkua. Täällä oli molemmat kaapelit kyydissä. Täällä on Type 2 ja kotilaturi. Tuolla on kotilaturi, tossa on toi Type 2. Molemmat piuhat seuraa sitten auton mukaan. Takaluukkua. Tossa on tuommoista niinku pinta jotakin naarmua harjassa tai jostain, mutta noi lähtee sitten ihan kiilotuksen avulla pois kaikki tämmöiset, kun tää on ollut nyt ajossa tää auto. Täältä vielä vähän alempaa. Alempaa. Toinen kylki. Samaa settiä. Koitetaan katsoa lommoja, mutta minä en tästä ainakaan löytänyt yhtäkään. LED-ajovalot. Konepeltiä. Täällä näkyy vähän, jos menee oikein tähän lähelle, niin missähän ne oli. Tossa on vähän pesunaarmua. Mä en tiedä, ei ne kyllä tähän kameraan nyt kyllä näy. Mutta nämä kaikki on semmosia, joita kiilotuksen avulla sitten lähtee kyllä pois. Ja tuulilasissa se kivenisku. Sitäkään nyt et valitettavasti varmaan tähän kameralle saa välitettyä, mutta tossa, missä mun sormi nyt on, niin siinä on hyvin pieni kivenisku, mutta sen saa paikkaamalla kyllä näkymättömiin. Ja takapenkit. Verhoilu on ehjää. Ei oo sotkua. Puulistat on tähän autoon otettu tehtaalta ekstrana. Bang & Olufsenin hipit. S-Lineen kuuluu musta sisäkatto ja ulkonäköön puskureita, helmoja, tämmösiä. Sitten myös sisään tullessa listat. S-Line listat. Sporttipenkit, jos on S-Line logot. Kuskinpenkki sähkösäädöin muistipaikoilla ja reisituella, joka on ainakin mun mielestä tosi kiva juttu, jos lähtee pidemmälle matkalle. Sitten nämä listat jatkuu täällä sisällä. Menee täältä sitten ympäriinsä tonne asti. Jatkuu samalla paikalla plus keskikonsolissa on samat listat. S-Line ratti myös urheilu kuuluu ton logon kanssa tähän pakettiin. Ja mun piti näyttää tämä 3D 360 kamera. Tosta kun painaa, niin tästä näkyy auton kuva, jota voi sitten pyöritellä. Tää on aika tarkka, tää on korkea resoluutioinen toi kamera, että näkee hyvin selvästi mitä auton ympärillä on. Ja täällä on sitten auton asetukset ynnä muut. En mä niitä lähde nyt sen kummemmin räpläämään. Digimittaristoon voi säätää vähän 2 eri moodia, miltä se näyttää.
tähän esimerkiksi saa kivasti ton koko kartan niin kuin näkyville tähän näyttöön. Olojen hallintapaneeli ja ilmastoinnin tuulettimet, kaikki samalla rivillä tyylikkäästi tuolta reunalta asti. Hyvin virtaviivainen Audin sisusta. Tää on myös, en tiedä onko oikeata nahkaa, mutta tikkaukset löytyy ja nahkalta se tuntuu, mutta en jaksa uskoa, että ihan olisi täysnahkaa toi tonne asti. Lämmitettävää rattia ja kaikkea muuta kivaa. Semmonen peli. Pyydä toki, jos haluat jotain ekstra juttuja vielä, niin minäpä kuvailen.